Toivotaan, että nämä kaksi seikkaa eivät vaikuta millään tavalla tähän välielaan tänään. Yleisö huutaa, taistele Dynamo. Ja Dynamohan taistelee. Rapi. Treeneri Inge muidugi soovitti viga ka saada, aga seda ei tulnud hetkel. Bruno teeb head tööd tagasi. Lukutakse ka, antakse edu ja nüüd on vaja seal midagi tekitada, aga ei. Siiski mitte. Nüüd tuleb on radi saanud. Nüüd on kolme vastaan kaksi. Katsotaan, mitä tästä tulee. Niin tuolla että hyvin puolustaa. Siinä Korsunov pääsee Kravitsen vapaasti läpi. Ei aivan pääse vaan. Tinha ali espaço, porque a ajuda vai show, baseada na minha opinião. E permitiu que ele recebesse lá ali aos 12. Em pouco menos de 20 segundos. Ora, remata, defende, insiste a Itália. Por cima, primeiro lance. Ruplar lähtee laukomaan. Sano hakee pitkältä. Korpella siellä jossakin on, mutta Norja väliin. Korsunov peittää tämän. Ponto dos processos, gosto mais da Finlândia. Está com critério, defesa com qualidade. Se joga aos 5 metros, digamos. Eu até acho que se eu fizer aquilo assim, resultou em remate, mas uma aproximação que podia ter sido perigosa para a baliza de Stefano Mamarel. E Zeni, Rossi. E agora o Zonov puolustaa. 79. maaottelu Miika Hosiolle tänään. Mäki hieman leukoja pitelee. Kopsahtiko se ensimmäinen kuti sen verran lähelle nuppia, että jäi kaikuja. Syötön. Anteeksi, laukauksen. Korsunov. Grönholm. Ja Nippe Laitinen. Ja näin! Riilaville. Nippe Laitiselle kauden maali numero 2. Sitten pääsee Korsunov siihen laittaakin keskelle ja kyllä! Aivan mainio! Muridias. Korsunov pallossa. Jukka Kytölä lähtee tulemaan ylöspäin. Tykittää ja siellä vasuri heilahtaa. Jukka Kytölä. Korsunoville saakka. Pelataan tuolle sitten. Aivan mainio kuvio. Savolainen olisi
Kachunov. Osio. Sitten tulee Kadylle. Tilanne Tankovic yrittää ottaa siinä taktisen rikkeen. Ei siinä onnistu. Ja Korsunov pelaa siihen keskelle ja sitten kuittaa Jukka Kytelä. Christian Rönin myös mukana prässissä. Ja hieno, hieno. Korsunov jälleen. Sieltä mennään. 7-0 lasissa. Tilanne toki ollut selvä. Selvä aloittaa sieltä. Sieltä parannellaan kyllä. Derbymme erittää mainiosti, laittaa sitten Jani Korpela. Christian Radinille, Jani Korpela mainiosti sinne Korsunove ja takaisin Radinille ja Radin. Ottelua täällä hetkellä pelattu. Ja erittäin lukatussa on tämä tilanne ja sieltä nyt on. Katkaisema ottaa loppujen vielä pallo itselle ja Sergei Korsunove nyt on. Siinä sitten laittaa Joona Valkamalle loistosyötön. Muuttuu, mitä pidemmällä peli etenee. Nyt pelaa hyvin Dynamo. Nyt on Junior. Chippaa ja chippaa pallon reppuun. Korsunova. Upea syöntö. Nyt on Junior. Jännen sinne selustaan. Ohonen hyvin tulee peittämään, mutta ei kyllä pysy tuossa mukana. Ja se kuittaa sitten Nyt on Junior. Oikea nyt pelasi varsin lukimenevästi tuolla Mestarien liigassa Tallinnassa. 3 ottelua. Korsunova. Nyt pääsee Rautiainen laukomaan. Ja näin! Kadyn kulmalla jatketaan. Nyt on tälli paikalla. Ja Väinälä. Siellä on jo ennestään paljon otteluita ja vielä siirretty sieviottelu. Mutta nyt tällä tilaisuus. Ja hän näyttää. Sergei Korsunov laittaa hyvin sinne Mikko Kytölälle keskelle. Mikko Kytölä jäi aivan. Eikä tällä hetkellä joukkoilla ole minkään näistä hädän päivää. Ja nyt pääsee Rautiainen tykittämään ja sinne menee. Lintula käynnistää. Sergei Korsunov. Nyt pääsee Teemu Lukkari laittamaan napun. Näin se menee. Laitaan Korsunov. Korpela. Pistä keskustaan ja pallo loppu. Ja nyt on hienosti Korsunov tekee itsellensä tilan ja syöttää Jani Korpelalle 3-1. Saa kulmapotkun Suomelle. Se pelataan nopeasti Korsunoville. Lähteekö laukomaan? Lähtee. Ja se pelataan Korpelalle ja 4-1. Mieletön vasuri. Näin tulee lupa. Korsunov vauhtiin! Ja sijoittaa pallon verkkoon! Ja
Korsunov aukeaa laidalta. Potkulla, kun Juho Rinne tulee kentälle. Korsunov tykittää ja siellä soi! Kyllä! No niin, Sergei Korsunov pallon takana, 15-11 pelattu. Sergei Korsunov, oliko se tilauksessa? Mutta se on ollut vähän yllättäväkin passiivista peliä. Ahonen hukkaa Korsunovin ihan täysin ja mies pommittaa pallon takanurkkaan. Kytölä painii Väinälän kanssa, voittaa pallon. Ja Sergei Korsunov. Sergei, oi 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 oi. Kytölä saa takaisin pallon ja pelataan. Korpela luuppasee. Ja näin siinä. Toisinto. Korsunov kääntelee siinä jalan vapaaksi. Korsunov. Ja siellä. Vasempaa yläkulmaan. Päätyrajasta yli. Sergei Korsunov lempipaikka ja siellä herättää kyllä vain! Jani Korpela kaapaisi itselleen, lähtee voimakkaasti ylöspäin ja hyvin tulee. Ja siinä syöttö ja aivan loistavasti pelattu kuvio! Erotuomari antaa merkin. Korsunov vauhdissa vasurille ja aivan loistava! Tolpan kautta! Jatketaan sitten sivurajan potkulla. Korsunov lähtee tykittämään hyvän maanuoleen sen lain takia. Pallo kimpoilee. Pitäisi nyt kääntää maaliksi, kun Korsunov ampuu ja sinne se menee! Sinne se menee! Nyt ei auta. Eili Jyrkiäinen pääsi muutaman kerran laukoon erittäin laadukkaasti. Sitten Korsunov ja sieltä tulee! 2-0! Nyt aukeaa Leijona Futsalin puolustus luvattoman helposti! Lintula laittaa loopin ja Korsunov laukoo maaliin! Pallo pomppaa! Sergei ja laukoo vasempaan alanurkkaan! Kytölä ottaa poikittaa syötä Korsunoville. Korsunovi nostaa, se keskelee Lukkarin. Lukkari ottaa vielä Väinälä mukaan. Hakee Korsunovin, ja Korsunovi päällään. Katsotaan, mitä tässä nyt sitten päätyy saa aikaan. Lintula pallon takana. Antaa Korsunoville ja... Korsunov pääsee laukomaan ja pallo vasempaan ylänurkkaan. Suomi 2 Suomelta sisään. Ja Korsunov lähtee laukomaan ja laukoo totutusti vasemmalla jalalla oikea.